Huomenta kaikille, niin hjärtligt välkomna också de som talar svenska. Och om ni vill ställa era frågor på svenska så går det bra. Mutta muuten niin suomeksi puhutaan ja suomeksi esitetään. Mun nimi on siis Harriet Finnesoveri ja olen ollut tässä yksikössä, niin kuin tässä jo ilmeni, niin aikaisemmin töissä ja sitten ollut välillä jo Helsingilläkin töissä ja sieltäkin mä oon kerinyt livetä. Mutta nyt tällä hetkellä tässä näette syntilistan, joka on samalla sidonnaisuudet sinne tulee, niin kuin asiaan kuuluu, että kerrotaan missä kaikkialla touhutaan. Ja sinne tulee yksi luentopalkkio Attendolle, kun mä kävin niiden lääkäreille vähän puhumassa jostakin asiasta, jota en enää muista. Mutta näin. Mennään asiaan. Kiitos Marika ja kiitos meidän koko Pase-joukkue. Mä oon tottunut sanoa, että Paseksi, vaikka kyllä se englannin kielikin vääntyy. Niin koko meidän joukkueelle siitä, että mä sain tulla tähän muutaman sanan sanomaan. Ja aiheenahan tässä on tässä mun esityksessäni tästä palliatiivisen hoidon tarpeesta. Mä vähän tarkensin sitä niin, että tässähän puhutaan nyt kuitenkin iäkkäiden hoivakodeista ja se on niin kuin tämä, mihin me keskitytään, niin laitoin senkin tuohon otsakkeeseen. Ja oikeastaan niin kuin ehkä tämän saman asian voisi ilmaista niin, että miksi me niin kuin tehdään tätä? Mikä se niin kuin juttu on? Minkä takia mä oon tässä? Miksi te olette siinä? Minkä takia tämä on tärkeää? Ja siitä mielelläni haluan tässä puhua. Ja näistä myöskin jonkun verran näistä käsitteistä tästä nykytilanteesta. Ja sitten katsotaan muutamien artikkeleiden tuloksia niin, että se toimii sitten pohjana seuraaville puhujille. Mutta jos nyt palliatiivisen hoidon määritelmää tuossa katselee tarkemmin, niin kiitos Marika, tämä oli itse asiassa tyhjentävä lyhyt versio tästä asiasta, mutta mä otin tähän nyt tämän englanninkielisen WHO-tekstin sen takia, että mä haluaisin nostaa sieltä muutaman semmoisen pulmakohdan esiin, johon te käytännössä törmäätte itse törmään, kuten kliinistä työtä ja tekin törmäätte, jotka olette tällä rintamalla. Nimittäin meidän lainsäädäntöhän kulkee sillä tavalla, että lainsäädäntö tunnistaa henkilön, joka on asiakkaana ja joka on meidän palvelujen käyttäjä ja hänen tahtonsa. Ja sitten lainsäädäntö tunnistaa tämän lääketieteellisen prosessin, joka niin kuin kuoleman lähestyessä lankeaa lääkäreille. Lääkärit joutuu miettimään sitä, että mitä hoitoja tämä ihminen kestää. Ja sitä kautta haetaan niitä hoidon rajauksia, mikä on hänelle hyväksi. Henkilö itse voi kieltäytyä tarjotusta hoidosta, mutta henkilö itse ei saa määrätä itselleen hoitoja, vaan sitten odotetaan, että tulee seuraava tarjous, jos hän kieltäytyy siitä ensimmäistä. Mutta se omaisparka, joka usein on siinä vanhassa ihmisessä kiinni, niin hänelle ei niin kuin oikein ole lain edessä mitään oikeuksia, että ei hirveästi ole olemassakaan. Ja siinä kohdassa tämä palliatiivisen hoidon määritelmä astuu tavallaan meidän kaikkien avuksi ja iloksi, että siinä otetaan huomioon omaisen tarpeet. Ja vaikkei se meillä niin kuin sen lainsäädännössä seiso, niin kyllähän viisas hoitoyhteisö pitää huolta omaisesta. Mutta tähän liittyy muitakin asioita ja tietenkin tämä koko tämä elämänlaadun asia. Mutta sitten tämä, minkä takia tämä on Suomessa nyt niin oikeastaan tapetilla tämä koko asia, niin palliatiivisesta hoidosta ja ylipäänsä elämän loppuvaiheesta, niin sehän lähti tästä eutanasiakeskustelusta, kun meillä oli tämä aloite vuonna 2018, jossa haluttiin ajaa eutanasiaa suomalaiseen yhteiskuntaan ja sitten eduskunta päätti toukokuussa, että täällä lakialoite ei tule etenemään ja sen seurauksena sitten on synnytetty työryhmät ja jossa niin kuin osa näistä asioista tulee ihan muuttumaankin, joita tässä esiteltiin, mutta toistaiseksi mennään niin kuin näillä eväillä. Ja sen takia mä haluaisin tästä myöskin nostaa esiin tästä määritelmästä sen, että täällä on ihan erikseen mainittu, että hyvä palliatiivinen hoito ei kiirehdi kuolemaa, ei jouduta sitä, mutta ei myöskään pitkitä elämää, vaan elämä saa ottaa sen oman kulkunsa. Ja ehkä niin kuin tämä on se
niin kuin yksi puoli tästä asiasta, joka kannattaa niin kuin pitää mielessään noista määritelmistä. Mutta sitten tämä, että koska se palliatiivinen hoito sitten alkaa, siitä mä oon ottanut pikkusen enemmänkin. Me, jotka ollaan töissä tässä, missä me ollaan, niin joudutaan tätä asiaa miettimään. Ja mielestäni tämän 2004 julkaisun kuvio, joka tuossa on vasemmalla puolella, ja itse asiassa mä oon ottanut kuvakaapparilla ystäväni Kaisu Pitkälän kalvosta tämän kuvion, joka kauniisti näyttää meille sitä, että palliatiivinen hoito, oireenmukainen hoito, oireita helpottava hoito, miksikä sitä halutaan sanoa, niin yleensä ei tule taivaasta niin kuin kello 8 jonakin aamuna, vaan se on pitkä prosessi, jossa erityisesti vanhojen ihmisten kohdalla se vanhuuteen liittyvät erilaiset krooniset sairaudet raihnauttaa tätä ihmistä. Ja me kaikki tunnetaan nämä kierteet, syödään vähän huonosti, liikutaan vähän ja mitä siitä sitten seuraa. Koko tämä koristus, joka elämän loppuvaiheessa meitä voi odottaa, johtaa siihen, että palliatiivisen hoidon kirjo alkaa joistakin pienistä asioista ja kun elämä jatkuu, niin yhä enemmän ja enemmän tulee niitä asioita, joissa me joudutaan toteamaan, että parantavaa hoitoa ei ole, mutta me voidaan paljon tehdä esimerkiksi oireiden akutisoituessa, kun tulee se akuutti vaihe, me kyetään tekemään ihmisen eteen, mutta sitten siirryttäessä lähemmän ja lähemmäs elämän loppuvaihetta, niin siirrytään yhä enemmän ja enemmän parantavasta hoidosta sinne oireenmukaiseen hoitoon. Ja se mikä itseäni helpottaa, että siis tämä ei ole nyt mistään tutkimuksesta, vaan ihan näistä lääkkeiden määräämisen, niin kuin vanhuksen asianmukaisen ja hyvän lääkityksen määräämisen ohjeista. Tämä sopii tähän aika hyvin tähän palliatiiviseen hoitoon, että kun ne arjen tilanteet on niin monimuotoisia. Ihmisellä on vahvuuksia, hänellä on heikkouksia ja sitten joudutaan niin kuin miettimään, että no lähetänkö mä hänet vai enkö mä lähetä ja hyötyisikö hän siitä vai hyötyisikö hän siitä, mitä meillä on täällä tarjolla ja kuinka tämä oikein menee. Niistä voi ajatella samalla tavalla ihan samat pelisäännöt kuin mitä lääkkeen määräämisessä on, että mitä tahansa me päätetään, sen pitää olla sen ihmisen edun mukaista. Muuta hoitoa ei voi olla olemassa, että se etu niin kuin ratkaisee ja kun henkilön tulee hyötyä lääkkeestään, niin samalla tavalla hänen tulee hyötyä hoidostaan. Se hoito ei saa vahingoittaa eikä se saa olla haitallista, mutta tämäkin on ikääntymisen kohdalla sellainen asia, että tämäkään ei ole mustavalkoista. Ja toi viimeinen, joka kuuluu näihin hyvän lääkityksen ohjeisiin, on tämä, että hyötyjen tulee olla haittoja suuremmat sitten, kun me joudutaan monesta pahasta valitsemaan. Ihan sama pätee tähän palliatiiviseen hoitoon, että mistä se ihminen hyötyy, mikä on hänelle hyväksi, joka on niinku semmoinen ehkä ammatti-ihmisen näkökulma, ja sitten hän itse miettii, mitä hän haluaa. Ja sitten hän päättää, että vastaanottaako hän sitä, mitä me suuressa viisaudessa hänelle tarjotaan. Mutta tämä tämmöinen niin kuin asteittainen kulku kuuluu tähänkin asiaan. Ja sitten toinen asia, joka kuuluu meidän valtakuntaan, pitkäaikaishoidon valtakuntaan, näihin asumispalveluihin on tämä erilaiset sairauden kulut, erilaiset ennusteet, jotka riippuu tämän ihmisen sairaudesta tai sairausryhmästä. Mulla on yksi itsekin piirretty kalvo näistä asioista, mutta että tämä kuvakaapparilla otettu, jamasta otettu kuvio tuossa vasemmalla ylhäällä on äkkikuolema, jossa ollaan hyvässä toimintakyvyssä ja kaikki on kunnossa ja yhtäkkiä vaan klops, kuollaan pois, joka näyttää tuommoiselta neliöltä. Sitä ei paljon kykene ennakoimaan eikä palliatiivista hoitoa suunnitella. Sitten on jokin sairaus, somaattinen sairaus, joka kuluttaa ihmisen voimavaroja ja se on hitaampi se toimintakyvyn
huononeminen, mutta kuitenkin suhteellisen nopea. Syöväthän on sellaisia, että oikealla oleva kuvio. Sitten on nämä monielinsairaudet tai sairaudet, joita voi olla keuhkosairaudet ja diabetes ja sydämen vajaa toiminta, muu kuin muisti, joka on vasemmalla alhaalla, joka menee usein sahaamalla, ja sitten on tämä viimeisenä vielä tämä on ristitty tässä julkaisussa tämmöiseksi raihnaudeksi. Meidän pitkäaikaishoidossahan se tilanne on se, että nämä esiintyy usein, monta näistä esiintyy samalla henkilöllä. Ja se raihnautuminen kestää kauan, raihnautuminen siellä pohjalla on hidasta, mutta sitten siihen päälle tulee tuo sahaava liike, kun sairaudet lehahtelee ja sitten ne paranee ja sitten tapahtuu toipumista ja sitten tapahtuu kuntoutumista. Mutta se perustaso jää vähän huonommaksi, mitä se oli aikaisemmin. Ja vähitellen niin kuin tavallaan kaurat syödään pussista, eväät syödään elämän varrella ja sitten niitä eväitä ei kauheasti ole. Ja sitten aika pieni, tätähän sen vanhuskuolemaksi sanotaan, että aika pieni työikäistä ihmistä ollenkaan, siis ihan heilauttamaton asiakin voi sitten suistaa ihmisen raiteiltaan. Että näinhän se menee. Ja tämä on sitä meidän arkipäivää, jossa me tullaan yhteen tärkeään asiaan, joka liittyy siihen tunnistamiseen. Miten me tunnistetaan nämä saattohoitopotilaat. Sitten tuossa vieressä on toinen artikkeli, jonka nappasin ihan sen takia, että tähän elämän loppuvaiheeseen ja meillä Suomessa erityisesti, mutta myös muualla liittyy tämä kysymys siitä, että missä me kuollaan. Ja tässä on nyt pari vuotta sitten Jamassa ollut artikkeli, jossa oli katsottu yli 57 000 kuolemanjälkeistä omaisia oli haastateltu. Ja siinä oli aika jännä asia, joka liittyy myöskin näihin ennusteisiin, että kävi niin, että syöpään ja muistisairauksiin kuolleilla nämä omaiset katsoivat, että oli ollut parempi se elämän loppuvaihe kuin sitten niillä ihmisillä, joilla oli ollut kuolemaan johtavana tautina munuaisen vajaa toiminta, yleinen raihnaus, keuhkosairaudet tai verenkiertoelinten sairaudet. Ja nämä omaiset oli rastittanut sillä tavalla, että he koki, että he sai tätä palliatiivisen hoidon asiantuntijoilta konsultaatiota apua paremmin silloin, kun sairastuneella oli muistisairaus tai sitten syöpä. Ja tämä panee niin kuin sillä tavalla ajattelemaan, että miten mahtaa olla meillä Suomessa, katsotaan saataisiko me siitä aineistosta irti, että katsoisi vähän näitä sairausryhmittäin, että miten se elämänlaatu mahtoi näiden omaisten ja myös hoitohenkilöstön mukaan kulkea, että onko meilläkin sama juttu, että kun me tunnistetaan tietyt sairausryhmät ja tietyt oireyhtymät, niin me osataan niin kuin tarjota sitä palliatiivista hoitoa paremmin kuin joissakin muissa sairausryhmissä. Ja ainakin niin kuin nyt mun järkeen menisi hirveän hyvin se, että munuaisen vajaa toiminta voi olla kuitenkin vähän ufo-juttu, varsinkin kun huomioi, että meidän asukkaista, niin se on hyvin yleistä ja lievä vajaa toiminta on, voi sanoa, lähes kaikilla, kun tuo ikäryhmää katsoo. Mutta pane ajattelemaan. No sitten tämä seuraava asia, joka oli lyhyesti ja hyvin myöskin Marikalla siihen niin kuin listattuna, että mitä tämä saattohoito on, niin mä katsoin tuosta, tässä on 2013 on katsottu tällaista, tehty tämmöinen katsausartikkeli, jossa oli katsottu näitä erilaisia termejä, mitä liittyy palliatiiviseen hoitoon ja saattohoitoon ja nimenomaan siihen elämän ihan loppuvaiheeseen. Ja niitä oli sitten luokiteltu eri tavoin. Mutta että mä en nyt oikeastaan niin kuin kompastuisi tähän millään lailla tähän, että mitä kaikkea siellä oli. Tämä viesti oikeastaan on se, että erilaisia määritelmiä liikkuu täällä.
Ja on itse asiassa aika vaikea panna sellaista aikarajaa, että onko se saattohoito nyt sitä, joka tapahtuu elämän viimeisenä vuorokautena vai viimeisinä vuorokautina vai viimeisinä viikkoina. Et mikä se aikaraja loppujen lopuksi on? Se oleellisin asia ehkä on se kuitenkin se sisältö, että saattohoidon, silloin kun siirrytään palliatiivisesta hoidosta saattohoitoon, ne eväät on syöty ja se kuolema on väistämätön, ei ole enää mitään vahvuuksia, mille rakennettaisiin. Ja jotta meillä olisi mahdollisimman hankalaa, niin tämäkin vaihe voi kestää erilaisia ajanjaksoja. Ehkä kuitenkin hoitoyhteisöä ajatellen niin oleellista on se, että tehdään se saattohoitopäätös. Ja ainakin silloin, kun tajunnan taso on lähtenyt laskuun ja potilas ei enää syö eikä juo eikä liiku ja lääkkeiden nieleminen ei enää onnistu, hengitys voi olla katkonaista, kaikkea tota ei tarvitse olla, mutta nämä on tyypillisiä sellaisia loppuvaiheen merkkejä silloin, kun se tilanne ei enää ole millään lääkkeellä tai tempulla parannettavissa. Ja se, jonka haluaisin nostaa esiin tässä nyt sitten on tämä näin, että tämä saattohoitovaiheen esiin nostaminen on kuitenkin semmoinen koko hoitoyhteisön, henkilön itsensä, jos hänen kognitionsa riittää, ja hänen omaisensa, semmoinen tukitoimenpide, jossa ne omaiset voi valmistua siihen lähestyvään kuolemaan. Ja tämä on nyt sitten se diagnoosi, joka kannattaisi sinne papereihin laittaa, ja varmasti meidän maailmassa tota diagnoosia ei kirjata silloin, kun kyse on, se on palliatiivinen hoito, vaan silloin, kun ollaan siirtymässä sinne saattohoitoon. No, vuonna 2017 niin 53 000 ihmistä kuoli sairauksiin. Siis siellä on sitten muitakin kuolemia, siellä on tapaturmakuolemia ja tällaista, mutta että sairauksiin kuoli. Ja todellakin 84% heistä oli 65 vuotta täyttäneitä, ja tuo suunta jatkuu. Me ihmiset, me kuollaan yhä vanhempina ja vanhempina, ja silloin niin kuin nämä vanhuuskuoleman elementit tulee yhä useammin ja useammin toteutumaan, johon liittyy myöskin ne edeltävät raihnautumisprosessit. Se, mikä on myös mielenkiintoista, on, että vielä 2016 dementia, Alzheimerin tauti, niin kuin tilastokeskus ne määrittää, niin oli neljäntenä kuolinsyynä ja vuonna 2017 se oli kolmantena kuolinsyynä. Tulee varmaankin kipuamaan ylemmä, kun me eletään vanhemmaksi ja vanhemmaksi. Mutta että jos ajattelee, että meillä kuolee 53 000, niin esimerkiksi Iso-Britanniassa kuolee 500 000 henkilöä. Ja tässä suossahan me tarvotaan, ja siihen viittasit Marika, että eletään yhä vanhemmiksi ja iäkkäitä on yhä enemmän ja yhä useammalla se tilanne tulee olemaan sellainen, että on aikaa valmistautua itsellä, jos pää pelaa, ja ympäristöllä jo ainakin tähän kuolemaan. Sitten mä katsoin tuolta RAI-tietokannasta täällä meillä, niin mä katsoin vähän, että no millaisia diagnoosia siellä nyt oikein on, koska hoidon rajaukset ja se saattohoidon ja myöskin palliatiivisen hoidon linjarajaus kuitenkin perustuu tähän sairastavuuteen, ei vanhuuteen. Ikähän ei ole tässä mikään kriteeri. Että siellä on aina jotakin sairauksia. Ja mä teen semmoisen quick and dirty, en käynyt hyvin sitä aineistoa läpi. Siellä on aivan varmasti enemmän kuolemaan johtavia tauteja kuin mitä tässä on. Mutta pelkästään nämä listattuna, yksi tai useampi näistä, on meidän tehostetussa palveluasumisessa ja laitoshoidossa yhtä paljon, niitä on 86%. Ja jos tuon aineiston käy tarkemmin läpi, niin sieltä löytyy, esimerkiksi täältä puuttuu, tässä on Alzheimer tai muu muistisairaus, mutta sitten kulkee, näitä voi olla vaikea henkilöstönkin löytää ja kopioida, kaikki nämä Parkinson plussat ja aivojen degeneratiiviset muut sairaudet, puhumattakaan sitten näistä tällaisista autoimmunisairauksista ja muista, kun ihminen on tarpeeksi hauras, niin ei tahdo kestää niitä hoitoja. Ja tätä tällaista niin kuin
vähän vähemmän yleistä sälää on aika paljon. Mun arvaus on kyllä se, että siellä on alle 1% niitä henkilöitä, joilla ei ole kuolemaan johtavaa sairautta. Tämä on vaan arvaus, älkää uskoko tätä, tämä pitää kistauttaa, mutta itse ajattelen niin. Ja silloin mä voinkin esittää sen kysymyksen, että hyvä, jos näin monella on kuolemaan johtava sairaus, niin ajatellaanko me silloin, että itse asiassa meidän asumispalveluissa, vanhusten asumispalveluissa, kaikki asiakkaat on enemmän tai vähemmän palliatiivisia? No ei. Ei me ajatella niin. Heitinpä tämän palaa. Ei me ajatella niin, koska me tiedetään, että ne syyt, joilla rantaudutaan, niin valtaosa on tätä etenevää kuolemaan johtavaa sairautta. Mutta sitten meillä on niitä ihmisiä, joilla on joku trauman jälkitila. Ja sitten meillä on niitä ihmisiä käynyt niin, että lonkat on mennyt poikki, ratikka ajanut päältä tai jotain. Ja sitten muista syistä ei kyetä kompensoimaan. Ja se avun tarve on niin suuri, että on päädytty sitten asumispalveluihin. Tässä on yksi tällainen entiteetti. Ja toinen entiteetti on nämä mielenterveysasiat. Ja ne ei välttämättä ole eteneviä, vaan päinvastoin saattavat sitten sammuakin, kun hyvästi käy. Eli ihan kaikki ei ole tätä, mutta tietysti kun kaivellaan, niin se sepelvaltimotauti saattaa kuitenkin löytyä aika monelle, kun riittävän vanhoja ollaan. No sitten vielä yksi sellainen asia, mikä pohjustaa sitä, että miksi meidän pitää osata, josta Suvi kohta puhuu. Kuolema voi antaa odotuttaa itseään, vaikka on kuinka minkämoinen lista näitä sairauksia. Niin otin ihan omasta väitöskirjastani ja ihailin ottaessani jo aikojen takaa. On katsottu Koskelan silloisesta sairaalasta pitkäaikaisosastoja, joista kaivoin esiin kaikki ne henkilöt, siinä katsottiin muutakin, mutta ne henkilöt, jotka oli päätynyt muistisairautensa loppuvaiheeseen, olisi laitosasiakkaita, joilla jo koko toimintakyky, kaikki puhe, kognitio oli menetetty ja siellä oli tätä horjuvan immuniteetin merkkiä, aliravitsemusta ja erilaisia infektioita. Ja tästäkin porukasta, arviointihetkestä, joka neljäs oli hengissä vielä 2 vuoden kuluttua. Et me eletään niin kuin tässä realiteettimaailmassa. Ja silloin niin kuin sen asiakkaan etu ja asiakkaan hyvä on niin kuin aivan päällimmäisenä muistettavana. Ja niinpä se, mitä ollaan tässä metsällä, no itse asiassa mä menen ton ohi. Mä sanoin sen jo. No sitten toinen asia, jonka mä haluaisin nostaa tässä esiin, on nämä meidän rakenteet. Ja kun te katsotte tässä, tämä on THL:n kuvio, joka löytyy sieltä nettisivulla vuodesta 2000 vuoteen 2017 iäkkäille suunnatut nämä palvelut, niin tuo vaalean sininen vihreä tuossa on tehostetun palveluasumisen osuus. Ja kun me katsotaan, miten nämä trendit on kulkenut, niin jo heti huomenna olemme siinä tilanteessa, että meidän pitkäaikaiset asumispalvelut, me ollaan joko kotona tai sitten tuolla tehpassa, että näinhän se menee. Ja silloin tämä koko jatko, mistä mä puhun, on se, että miten meillä tehpas menee, osataanko me? Osataanko me ja onko siellä jotakin muuta? Tehpa on tuossa. No niin, Mari Aaltosen väitöskirja 2015. Hän katsoi näitä elämän 2 viime vuoden aikaisia hoivasiirtymiä ja tästä mä haluaisin ottaa nämä viimeiset pallukat täältä alhaalta. Yleisin kuolinpaikka oli terveyskeskus, eli me eletään meidän raihnainen vanhuus asumispalveluissa tai kotona, mutta kuitenkin kuolinpaikka on terveyskeskus, oli silloin vielä. Ja terveyskeskuksissa kuoli lähes 1/2 suomalaista vanhoista ihmistä ja hänellä oli se rajaus, että oli 70-vuotiaita. Seuraavaksi yleisimpiä kuolinpaikka oli yleissairaala, koti ja vanhainkoti. Harvimmin kuoltiin yliopistosairaalassa ja tehostetussa palveluasumisessa. Täällä on niin kuin kuolevien mummojen mentävä aukko.
täällä tehostetussa palveluasumisessa, eikö olekin? No sitten toinen, joka panee yhtä lailla miettimään, niin on tästä meidän isosta RAI-aineistosta otetut loppuvaiheen muistisairaat. Me ollaan yhdessä tehty tätä artikkelia, jossa itse asiassa, jos katsotte tänne näin, niin täällä on kauheasti nollia ja vielä näitä pienempi kuin merkkejä täällä edessä. Ja tuossa vasemmalla puolella on ensi ylärivissä epämukavaan oloon liittyviä oireita. Siellä on masennusta, ahdistuneisuutta, murheellista, kivuliasta kasvojen ilmettä, itkeskelyä, harhaisuutta ja niin poispäin. Ja aggressiivisuutta ja hengenahdistusta ja turvotusta ja kipua. Ja kuulkaa, kun vanhainkotia ja tehostettua palveluasumista, tai siis laitosta ja tehostettua palveluasumista vertaisi keskenänsä, niin tehostettu palveluasuminen hävisi joka käänteessä. Nämä on samanlaisia asukkaita, nämä on kerätty koko Suomesta, tämä ei ole minkään yhden paikan ongelma, vaan meillä on jotakin rakenteellista tässä elämän loppuvaiheen hoidossa sellaista, joka toisessa laitospuolella sujuu ja siellä tehostetussa ei suju. No yksi mitä mä mietin silloin, kun nämä löydökset tuli, että no siellä voi varmaan olla sitä myöskin, että tehostetun palveluasumisen niin kuin se pohjavire on kuntouttava, eteenpäin menevä, elämää kaikille ja kaikkea sitä hyvää, mitä voi olla ja mitä voidaan tarjota, joka on hieno juttu. Ja siihen pitää vaan niin kuin liittää tämä, että elämää myös kaikille niille, joiden elämä on lyhkäisempi. Ei tämä sen kummempi asia ole, itse ajattelen. Näytä tuossa savumerkkejä, Marika, sit, kun mun pitää kaksinkertaistaa tämä. Hyvä, kiitos. No, jos kipulääkkeitä katsottiin, niin se, että näitä oireita oli aika paljon, niin semmoinen hälymerkki täällä tässä aineistossa oli se, että kipua oli useammin, kipulääkkeitä harvemmin ja vahvoihin opiaatteihin turvauduttiin harvemmin vanhainkodissa, tehostetussa palveluasumisessa. Ja siihen voi liittyä niitä rakenteellisia ongelmia, että lääkekaappia ei voi olla. Ja me todella toivotaan, että tähän tulee korjaus nyt niin, että lääkkeet, elämän loppuvaiheen lääkkeet on saatavilla. No sitten tässä on siitä tarpeesta, että me tiedetään, että palliatiivisen hoidon tarve kasvaa, kun väestö vanhenee, se on ihan väistämätöntä. Ja jos me sitten katsotaan hoivakoteja, ihan niin kuin miltä ne näyttää nyt, tämä rupeaa olemaan vähän vanhempaa aineistoa, mutta että tässä näette nyt otoksen Euroopasta, siellä on Tsekkiä, Saksaa ja Englantia ja Suomea ja Ranskaa, Israelia, Italiaa ja Alankomaita. Ja jos me ajatellaan sitä, että meidän pitäisi tarjota hyvää hoitoa, niin kyllä meidän täytyy tietää, mitä ne ihmiset sairastaa sieltä, sen lisäksi mitä ne toivoo, millaiset oireet niillä on. Meidän pitää kyetä tunnistamaan sitä asiakaskirjoa, mikä meillä on. Ja nämä värikoodit näyttää nyt sitä, että vihreä on normaali kognitio, keltaisessa menee sinne keskivaiheelle, sitten punaisessa liikutaan jo vähän vaikeamman puolella ja erittäin vaikea on toi musta. Ja ylärivissä on muistidiagnoosin osuus, muistisairauden diagnoosi kussakin maassa. Ja sitten kun on mittarilla mitattu, niin kuinka monella se kognitiivinen vajaus onkaan. Lopputulos on, että 12-27% maasta riippuen muistisairauksista on jäänyt tunnistamatta. Miten me voidaan hoitaa hyvin ja löytää oikeat lääkkeet ja oikeat puheet ja oikeat lohdutukset, jos ei me tiedetä, ketä me hoidetaan. Et tässä on ihan joka maassa, tuosta mennään ohi. Joka maassa tekemistä, ja tässä on nyt tästä PACE-hankkeesta, PASE-hankkeesta ne maat, jotka tässä oli mukana, aivan sama kuvio, eli täällä on normaali kognitio ja ylhäällä musta on erittäin vaikea kognition vajaus. Ja nämä on nyt niitä kuolleita ihmisiä, joista on jälkeenpäin sitten selvitetty, että missä kunnossa nämä ihmiset on ollut, mutta sama mittari. Ja tämä näyttää tämä kuvio myöskin, että Euroopassa kuollaan muistisairaana tai muistisairauteen niin meillä kuin muuallakin. Ja tämä
tämä on yksi niistä tärkeimmistä asioista, mikä meidän täytyy oppia haldaamaan, ja osaaminen on tärkeää. Minulla on kaksi kalvoa vielä. Sitten tässä on katsottu näitä muistisairaita sillä tavalla, että keltainen pylväs on, kävi kerran vähintään tänä tutkimusaikana päivystyspoliklinikalla. Tumman sininen on kävi kerran tuolla sairaalassa ja sitten vaalean sininen, että kuoli sairaalassa. Ja kognitio kulkee samalla mittarilla katsottua näin, että täällä on ne, joilla oli normaali kognitio, tuossa on vähän laskua, täällä on vähän ja keskivaikeasti laskua, täällä on vaikea ja täällä erittäin vaikea kognitiovaje. Mitäs mieltä olette tuosta? Onko hyvä vai huono? Mitä parempi kognitio, sen todennäköisemmin elämän loppuvaiheessa on ollut sairaalaan lähettäminen, mitä huonompi kognitio, sen todennäköisemmin sairaalaan ei ole lähetetty. Hyvä vai huono? Ei me voida tietää sitä, kun se riippuu siitä, että mikä näitä ihmisiä on vaivannut. Ja se riippuu myöskin siitä, että mä nyt katsoin tuota aineistoa, että millainen se hoitohenkilöstö on. Että olisiko sillä yhteyttä niin, että vähemmän lähetetään silloin, kun on sairaanhoitajia paikalla ja enemmän lähetetään silloin, kun on aivan maallikkoja niin kuin joissain maissa. Niin kuin meillähän on hyvä taustakoulutus. Ei irronnut mitään. Stop. Hyvä. Sisä- ja uloshengitys. Sitten tässä on samasta tutkimuksesta muutama semmoinen asia, jonka mä meille haluaisin täältä esittää. Meillä kipu ei ole hyvin hallinnassa, me oltiin pökänä siinä. Epämukavuus kaiken kaikkiaan, discomfort, niin kuin sanotaan, me oltiin pökänä siinä. Nielemisongelmissa me oltiin pökänä ja hyvässä olossa ja rauhallisuudessa meitä ei niin kuin näkynytkään. Meillä ei ole homma hanskassa, mutta me voidaan ottaa se hanskaan. No niin, nyt mennään viimeisiin slaideihin. Kuitenkin, vaikka mä nyt tässä heittelen näitä täkypaloja, että pitää kohentaa tätä toimintaa, niin nämä erot ei ollut kauhean suuria maiden välillä. Jos me ajatellaan, että Hollannissa, Belgiassa ja Englannissa on jo vanhastaan erinomaiset ohjeistukset, ne saa lisää henkilöstöä ja niillä on niin kuin selkeät protokollat, miten toimitaan, kun lähestytään kuolemaa. Ja sitten Puola ja Italia ja me suomalaiset, niin me porskutetaan tässä niin kuin vähän omilla eväillä. Erot oli aika pieniä, hämmästyttävän pieniä, mutta et iso aineisto sieltä nousee merkittäviä asioita ja merkityksellisiä asioita ja se ei päästä meitä pälkähästä sen takia, että kukaan näistä maista ei oikeastaan selvinnyt ihan puhtain jaloin. Asiat voisi hoitaa paremminkin. Ja tämä on ehkä niinku se isoin viesti koko tässä jutussa. Ja sitten menee viimeiseen. Mitä pitää tehdä? Meidän pitää tehdä jotain tälle meidän henkilöstörakenneelle. Meidän täytyy miettiä, miten me parhaiten sijoitetaan meidän sairaanhoitajaosaaminen. Se on yksi juttu. Miten se menee eri vuoroissa ja miten se turvataan? Miten me turvataan meidän lähihoitajien niin semmoinen peruslääkityksen osaaminen ja perustietämys myöskin elämän loppuvaiheesta niin, että ne ihmiset, jotka on vuorossa näissä paikoissa, myöskin hoitohenkilöstö kokee itsensä turvalliseksi. Meidän koko lääkärikunta tarvitsee koulutusta tähän hoidon rajauksiin ja sitten tämmöistä kurin palautusta siihen, että kun saattohoitoa hoidetaan ja ihmisille katsotaan sitä saattohoitoa, niin pitää olla valmiina reseptit ja selvät ohjeet siitä, kuinka toimitaan, jos vointi äkkiä huononee. Sen pitää olla sellaiset ohjeet, että kun niitä lukee, niin erkkikin ymmärtää, mitä siellä seisoo. Että ei tarvitse ruveta arpomaan, että onko tässä nyt yksi pilleri aamulla vai ei yhtään koskaan. Läheisen tuki pitää olla kunnossa. Ja sitten osastokohtainen perehdyttämissuunnitelma uusille työntekijöille ja sijaisille. Kaikki, jotka on duunissa, pitää jo
joka kellonaika, myöskin viikonloppuna ja sunnuntaina tietää, mitä tehdään, jos tyynemöttösen vointi huononee. Tämä oli tässä. Kiitos. Ja kiitos.